Moikka kaikille ja tervetuloa Tsemppari TV:seen. Tällä videolla meillä aiheena levytankojumppa. Ja treenin ideana on kehittää nopeutta, lihaskuntoa, erityisesti alavartalossa. Hyvää oheisharjoittelua moneen urheilulajiin. Tähän treeniin tarvitset levytangon, joka näyttää tältä. Saman treenin voit tehdä myös kotioloissa, esimerkiksi golfbackia käyttämällä tai treenikassia käyttämällä. Laitat vaan tarpeeksi painoa sisälle, niin treeni sujuu hienosti. Tekniikkaa kannattaa harjoitella alkuun kepin kanssa, jotta liikaradat oppii hyvin ja sen jälkeen harjoittelu on tehokasta ja turvallista. Laita tanko mukavasti niskan taakse. Pidä hyvä tuki keskivartalossa ja selkä suorana. Katso, että polvet ja varpaat menevät samaan suuntaan. Laskeudu rauhallisesti alas ja hyppää räjähtävästi ylöspäin. Ota lantionlevyinen asento, ponnista ylöspäin ja kurkata käsiä kohti kattoa. Kun laskeudut alas, kädet koskettavat lattiaa. Laita taas tanko mukavasti niskan taakse. Astu pitkä askel eteen, tarkista, että polvi ei mene varpaiden yli. Ponnista räjähtävästi takaisin alkuasentoon. Pysy koko ajan mahdollisimman alhaalla. Ponnista suoraan eteenpäin. Katso, että selkä pysyy suorana koko liikkeen ajan. Muista pitää hyvä tuki keskivartalossa ja selkä suorana. Astu suoraan sivulle ja kyykkää alas. Ponnista sitten toiselle puolelle. Ajattele, että menet rauhallisesti alas ja räväkkä ponnistus aina toiselle sivulle. Suoraan. Asetu kepin toiselle puolelle. Pidä jalat koko ajan mahdollisimman lähellä toisiaan ja keskivartalo hyvin aktivoituna. Ota kädet mukaan rytmittämään liikettä. Hypi mahdollisimman nopeasti puolelta puolelle. Aseta tanko mukavasti niskan taakse. Pidä keskivartalossa taas hyvä tuki ja selkä suorana. Astu koko jalkapohjalla korokkeelle ja ponnista suoraan ylöspäin. Suorista lantio ja nouse päkiälle. Nosta vapaata jalkaa ylöspäin. Aseta kädet lattiaan ja lähde tuomaan jalkoja kohti käsiä. Pidä rytmi mahdollisimman nopeana. No niin, tuli tehtyä oikein toiminnallinen tehokas treeni. Toivottavasti sait hyvän fiiliksen päälle ja nyt vaan lisää treenaamaan pari kertaakin viikossa, niin kuntosi kasvaa. Lisää videoita ja treenivinkkejä löydät tsemppari.fi-sivuilta. Nähdään ensi treeneissä. Tsemppiä vaan!